Kuka uhrataan? Joo. Rummaa miestä nyt tähän aikaan. Ihan hyvällä mielellä, että nyt pääsee sanoa niin kuin asia on ja niin kuin asiat tapahtuu ja poliisin kanssa päästään sitten ruutuun numero 1, että pääsee sitten taas eteenpäin hoitaa omia asioita. Että eihän mulla tässä mitään ongelmia eikä vaikeuksia ole, että tuun sanoa niin kuin asia on ja tosiaankin enhän mä ketään muuta tässä vahingoittanut kuin itseäni, että ei mulla ole mitään salattavaa. Mistä se ase oli peräisin? Se oli lahja-ase ja se nyt vaan jäi ja piti kupa sille hankkia, mutta se nyt jäi vaan nyt hoitamatta. Että No miten se sun käteen joutui siinä tilanteessa? No ei siitä sitä mä en enempää siitä, että se meni tämän poliisin kuulostunut sitten. No metsä pääsi rauhallisin mielin tähän kuulostaa. Juu, eihän muuta tässä mitään, että tosiaan kun tiedät, että tapahtui ja Ei ole hammasarjaa mukana? Mitä? Ei ole hammasarjaa mukana? Ei oo, eikä vaihtoalushousuja, että ihan Miksi se tilanne kärjistyi silloin tuommoiseksi? Mulla ei siitä illasta ei ole muistikuvia, että tosiaankin että se on hämärän peitossa, että miksi se kärjistys sellaiseksi on, niin en tiedä sitä itsekään. Että No, mitä aiotte kertoa poliisille noista illan tapahtumista? sen minkä muistan tietysti. Eli? Me hoidetaan tuo kuulustelu, niin katsotaan tuo kuulustelu jälkeen. Miten niistä hormoneista? Oliko se niinku hormoni silloin syönyt sitä edeltävänä iltana? Eihän niinku hormonit silleen, että edeltävän iltana tai edellisellä viikolla syö, niin ei siihen vaikuta mitään. Mä nyt olin siihen nyrkkeilymatsiin vähän ottanut, että palautuu, koska niin kun näin iso mies ja muunkin leikkauksia, niin se on vähän kuin aspirin, niin söisi päänsärkyyn, niin se on silleen, että hormoneja syödään, kun on niin iso mies ja on kovat treenit sun muuta, että palautumiseen, että ei nekään tähän vaikuta ollenkaan. Mitä luulet, toistuuko tuommoinen enää? Jäikö toi viimeiseksi kerran? No kyllä tää jäi, koska nyt viinaottokin saa jäädä, että huomaa, että alkoholi on visasta juomaan ja mä näkyy tarpeeksi visas soukkaa, että kyllä mä nyt rupean tuohon Matti Vanhasen musta herukkaan linjalle, että Vettäisin reittiiksi? kyllä joo, että kyllä, että joulupunssit saa olla ihan omat punssit sitten, että Onko sulla huumeiden kanssa mitään tekemistä ollut? ei ole koskaan ollut niiden kanssa, että ei niistä ole mitään ongelmaa. Toki kun käydään hoitaa tuossa kuulustelu, niin siinä menee vain tunti pari, niin jos sitten sen jälkeen on jotain, niin tunti 2 varmaan kato sit siinä. Niin, jos siellä on sitten sen jälkeen jotain, niin sen jälkeen kun on parempi sitten jotain, niin kuin sanottu, että on ohi sitten. Joo, nimenomaan tunti 2. Joo, selvä. Kiitos. Tässä on tuntua ihan missiksi. Minä täällä. Viikin sanoa tuolle Kari Tolvaselle, että Halmi ja Lankala on täällä. No olihan mä eilen No nyt vissiin jo tiistain täysistuntoon menen, kun on budjetti- ja puolue budjettikirja. Kyllä, oikein hyvän, että ei siinä mitään. Että, niin kuin sitten
niinku vähän niinku, että enkä mä olisin tehnyt jotain, kun en mä oon tehnyt niinku itselleni tässä pahaa, että niinku sivupuolisia niinku ei tässä niinku ketään niinku vahingoittu tai niinku yritykkää, että oma elämä on mukaan, voi niistä aina nauttia, että sitä se on. Niin, että itse asiassa on juuri mitään oikeastaan sattunut tässä asiassa. Parempi näin. Onko tämä niinku avustajan kannalta? Niin, tässä nyt itse asiassa oli kysymys. Tässä nyt itse asiassa oli kysymys varomattomasta aseen käsittelystä ja vahingonlaukauksesta. Luoti osui seinään eikä kenenkään ihmiseen. Asiassa ei ole mitään tapahtunut. Että sitten on vaan huhuja ja spekulaatioita lähtenyt liikenteeseen, mitä on väärin. No niin, meitä tullaan hakemaan. Sirvuksen johtaja. Joo. Terve. Terve. Mennään vaikka sinne. Okei. Joo.